Videoaihe 3 kiinnostava ajatusta suomalaista koulutuksesta. Ensimmäinen. Jos ei voi tehdä tehtävää, he antavat sinulle helpomman. Toinen. Koulussa tehdään paljon ryhmätyö ja vähän kotitehtäviä. Kolmas. Sinua en eroteta yliopistossa, jos et läpäise jotain. He puhuvat uudelleen sinun kanssa. Anta sinulla uuden tehtävä, joka on helpompi ja auttaa. Koulutusjärjestelmä on suunnitelmien niin, että jos opiskelija ei ymmärrä jotain, hän ei ole tyhmä. Opettaja ei vain voi opettaa opiskelijaa. Ja viimeinen asia, lapset käyttävät sukkia koulussa. Se oli shokki minulle. Ei se ainakin yliopistossa ole niin.